Aina välillä tässä kisassa on näyttänyt siltä, että Ville Hautala yrittäisi ihan tosissaan karistaa Pasi Mattilan kannoltaan, mutta kyllä Pasi on pystynyt vastaamaan aika kevyesti tähän asti näihin irtiottoyrityksiin. Sitä vastoin muu joukko on jäänyt jatkuvasti tasaisesti lisää. Ja tässä on täyttymässä nyt 6 kilometriä. 3 kilometrin kohdalla oli siis väliaika 8.25. Jonkun verran siis vauhti on hidastunut, mutta sehän on ihan selvää, koska matka on tullut 3 kilometriä lisää, mutta edelleen mennään kuitenkin kirkkaasti alle 3 minuutin kilometrin vauhtia tätä kisaa. Puolet on kohta juostu ja toinen puolikas jäljellä, ja siinä aikana ratkaisu tapahtuu tässäkin. Ja taaempana tietysti sitten muista hieman vaatimattomimmista sijoista käytävä kilpailu on myöskin edelleen kiristymässä. 17.30 aika tasan 6 kilometrin väliaika Ville Hautalalle ja Pasi Mattilalle. Jotka molemmat ovat siis hyvässä syyskunnossa ja molemmat ruotsiottelun voittajia. Ville Hautala voitti esteet. Kyllä. Ja Pasi Mattila varamiehenä vielä kaiken lisäksi. Kympin ja todella tyylikkään tuntuisesti pojat siinä vetävät. Ja tässä tulee kova kilpailu kolmannesta tilasta. Siellä nyt on maratonari Yrjö Pesonen ottanut piikkipaikan, eli juoksee kolmantena. Juuso Rainio hänen perässään ja Toni Paunonen sitten kolmantena tässä ryhmässä. Ja eroahan siinä oli 35-36 sekuntia. Kärki kaksikkoon, se on paljon se. Ja jälleen Ville näyttää siinä hieman kiristävän tahtia, mutta helposti Pasi kyllä pysyy mukana. Ja tässä voisi kuvitella, että aivan loppuun asti näin mennään. Tässä tilanne siis 6 kilometrin kohdalla. Hautala Mattila yhdessä ja sitten yli 0.5 minuuttia seuraavaan kolmikkoon. Ja siitä eteenpäin sitten nähdyin eroin edetään. Kun 10. juoksija puoli matkassa on jäänyt 1.5 minuuttia, niin voidaan tosiaan puhua luokkaerosta. Mutta ilahduttavan hyvää on kyllä kärkikaksikon vauhti. Molemmathan antoivat nimenomaan Ruotsin maaottelun jälkeen hyvin myönteisiä lausuntoja juoksukunnostaan. Ja kyllä se on molemmilla pitänyt koko syksyn ja hyvä, että pysyy. Niin saadaan ainakin tähän kuninkuusmatkalle hohdokas taistelu mestaruudesta. Ja todennäköisesti myöskin sitten kolmostilasta syntyy aika kiivas taistelu. Ja tässä on vielä 5 kilometriä ratkaisuaikaa ja vaihteeksi näyttäisi siltä, että Mattila haluaisi ykköspaikan ottaa. Ja nimenomaan nousuissa Ville on pyrkinyt näyttämään, että irtiottokykyä löytyy, mutta pitää muistaa se, että näitä nousuja ei kovin paljon tällä radalla ole. Ja jos sitten kiritaisteluksi menee, niin no eipä veikkailla, sinne on pitkä matka. Ja sitten näyttää siltä, että Toni Paunonen on pudonnut sitten kolmostilan taistelusta. Siellä näyttää nimittäin olevan nyt irti kaksikko Pesonen, Rainio ja Paunonen jäänyt lyhyellä matkalla yllättävän paljon, joten tällä hetkellä näyttää siltä, että hän on putoamassa näiden kahden herran kyydistä. Ja putoaa aika rankasti lisää, koska hän oli siis kilometri aikaisemmin 36 sekuntia kärjestä, nyt 47. Kolme, neljä. Lähestytään 8 kilometriä ja kärkipari edelleen yhdessä. Ville Hautala, joka siis puolustaa mestaruutta tällä matkalla ja on myöskin viime keväältä maantiejuoksun Suomen mestari. Pasi Mattila puolestaan on kyllä radalla voittanut Suomen mestaruuksia, mutta ei maastossa. Joten jos hän tänään Suomen mestaruuteen yltäisi, se olisi hänen ensimmäisensä. Vuosi sitten hän, Pasi Mattila, seurasi Selostamosta käsin maastojuoksun Suomen mestaruuskilpailuja Lahdessa. Silloin oli jalkavamma päällä, sittemmin jalka on leikattu, nyt se on kunnossa. Ja tosiaan vasta syys-kesällä oikeastaan Pasi Mattila huippukuntoonsa löysi ja on menossa todella kohti varmasti vahvaa ensi kautta, jos terveenä saa pysyä. Yhdessä mennään todella helpon näköisesti, vielä molemmat juoksevat, ei mitään ongelmia. Pieniä yrityksiä Ville Hautalalla matkan varrella on ollut, mutta tällä hetkellä nyt näyttäisi siltä, että hän tyytyy siihen tilanteeseen, että ratkaisut sitten tehdään vasta myöhemmin. Nyt katsotaan sitten, mikä ero on tähän seuraavaan kaksikkoon. Siinä siis juoksevat Yrjö Pesonen ja Juuso Rainio. 6 kilometrin kohdalla oli 36 sekuntia, se oli 7 kilometrin kohdalla edelleenkin
suunnilleen sama. Nyt on tullut sekunteja taas lisää, joten tämä kaksikko taistelee edelleenkin lähinnä kolmostilasta, eli eroa kärkikaksikkoon jo 43 sekuntia. Sitä on 2 kilometrin matkaa tullut 7 sekuntia lisää, ja heidän takanaan sitten viidentenä edelleenkin Toni Paunonen, mutta hän on jäämässä tästä kaksikosta, joten on putoamassa pronssitaistelusta ilman muuta pois. Tässä näin hänellä eroa kärkeen lähes minuutti, ei ihan täyttä minuuttia, ja tarkoittaa sitä, että tästä paristaan on jäänyt jo toistakymmentä sekuntia. Juuso Rainio, joka siinä siirtyy juuri kolmanneksi ja hieman nykäisee. Hän on aiemmin ollut tällä matkalla SM-maastoissa 3 kertaa 3. Mestaruustaistelussa 2 miestä, pronssitaistelussa 2 miestä, mutta kun matkaa on lähes 4 kilometriä maaliin, niin kyllähän tämä asetelma tietysti ehtii muuttua vielä, mutta tämän hetken tilanne ei kyllä siltä näytä, että muutoksia tulisi, eli uhkaajia taaempaa ei taatusti löydy sitä kyytiä enää tästä porukasta, vaikka tässäkin juostaan ihan hyvää vauhtia. Numero 10 siinä ohittaa kohdan Teppo Jalonen, Marttilan murto. Ja hänelläkin 2 kaveria seurana. Numero 5 siinä on Ari Mäkiranta. Viime vuonna 6. tällä matkalla. Ja numero 4 oli siinä Kari Pietarinen. Viime vuonna 5. tällä matkalla. Kyllä. Numero 67 tässä. Ja hän on Jukka Kero. Sitten numero 21, erittäin tuttu hahmo, maratonari Pekka Rantakari, Helsingin kisaveikot. 35 oli siinä Simo Järvelä, Marttilan murto. Ja 30, Jari Seppälä, Kerävän urheilijat. 17 on vuorostaan Marko Vaittinen, Forssan Salama. Mutta tässä edelleen tuttu kärkikaksikko Ville Hautala ja Pasi Mattila. Siinä käydään sitä henkistä taistelua taatusti. Syrjä silmällä katsotaan kaveria, mutta aina katse kohtaa hyväkuntoisen juoksijan siinä vieressä, ja vaikka Pasi siinä hikeä pyyhkii otsalta, niin ei se mikään hädänmerkki ole vielä. Kyllä viileässäkin hiki nousee pintaan, ja kolmostilan kohdalla on tapahtumassa ainakin osaratkaisu 3 kilometriä ennen maalia, mutta voi olla, että tämäkään ei ole lopullinen sijoitus sittenkään, mutta nyt siinä on kuitenkin selkeästi tapahtumassa se, että Rainio on karkaamassa ja Pesonen hieman jäämässä. Ja se on aina hankala paikka, jos jää kymmenisen metriäkin. Niin silloin koetellaan tosiaan, ja näyttäisi siltä, että ihan tosissaan Juuso Rainio pyrkii nyt pudottamaan Yrjö Pesosen kannoiltaan, ja näin alkaisi kolmostila hänelle taas varmistua vähitellen. Mutta sekin on vielä kaukana varmasta, että tämä asetelma pysyy tällaisena, koska kyllä hänenkin kasvoistaan jo näkee, että rasitus on aika rankka. 9 kilometriä on juostu ja hyvää vauhtia, mutta ero kärkeen jo minuutti. Ja 26.12 oli kärkikaksikon väliaika siinä kohdassa, joten edelleen pysyy tämä hyvä aikataulu, hyvä vauhti. Alle 3 minuuttia kilometriä kohti on kärjen vauhti edelleenkin. Ja tässä 67 siis Jukka Kero, ja hänen takanaan nämä mainitut, jo siellä on numero 4. Kari Pietarinen, viime vuonna 5, numero 10 Teppo Jalonen, ja sitten vielä numero 5 Ari Mäkiranta, viime vuonna 6 tällä matkalla. Ja sitten maratonari Pekka Rantakari, numero 21. 24-35, eli Kimmo Ahonen on 24, Heinolan Isku, ja 35 on vuorostaan Simo Järvelä, Marttilan murto. Ja 30 on myöskin mainittu, mutta mainitaan vielä kertaalleen Jari Seppälä, Kerävän urheilijat. Hyvä Pekka, älä periksi nyt, tsemppiä nyt. Ja sieltähän sitten odotellaan juoksijoita, eli kärkeä jälleen näkyviin. Tuossa vielä ei kärki vilahtanut, mutta tässä vilahtaa. Ja tuttu kaksikko Ville Hautala, Pasi Mattila edelleen yhdessä. Tasatahtia askeltaen kärkiparina liikkeellä. Kummallakaan ei näyttäisi olevan minkäänlaisia vaikeuksia. Loppukin ratkaisukin tuntuu aika todennäköiseltä juuri tällä hetkellä.
Niin ennen kaikkea siksi, koska muut ovat jääneet jo sen verran kauas, että heistä ei ole huolta, joten tässä pitää nyt vain muistaa kummankin kärjessä juoksivan se tosiseikka, että vain toinen voi sen kiritaistelun kuitenkin voittaa, mutta yleensä juoksussa on niin, että siinä mukana olevat ihan loppusuoralle asti luottavat siihen omaan kirikykyynsä. Ja onhan tässä tietysti ratkaisupaikkoja vielä matkan varrella. 10 kilometriä on siis juostu, 29-23 väliaikana. Ja 2 kilometriä vielä on hakea sitä ratkaisua, ettei tarvitse luottaa siihen viimeiseen kiriin 100 metrin pätkällä maaliin. Mutta molemmathan ovat ratajuoksijoina erinomaisen hyviä, joten senkin voi ymmärtää hyvin, jos siihen uskovat, että pystyvät tilanteen kääntämään siinäkin vaiheessa edukseen. Ja ei tämä kolmostilan taistelukaan sittenkään ohi ollut. Ei läheskään, vaikka Rainio välillä näytti pääsevän eroon, mutta Pesonen sinittelee tiukasti vain 10 metrin päässä, ja tämä on aika muuttumaton tilanne, ja melko sama on tilanne myöskin aika vertailussa, eli minuutin verran ovat kädessä. Nyt lähtee Mattila. Nyt nykäisee Mattila, se kyllä. Se on selvä juttu. Nyt jää Ville Hautala heti joka askeleella. Ero tuli heti 10 metriä. Pasi Mattilan loistava syysvire jatkuu. Todella upea nykäisy metsän siimeksessä, ja heti eroa 10 metriä. Eli tässä kävi niin kuin juoksussa yleensä käy. Toinen ensin yrittää näitä irtiottoja, tai ainakin näytti yrittävän, eli Villehän niitä teki matkan varrella, mutta toinen odotti oman aikansa ja katseli, mihin vastustaja pystyy, ja sitten Pasi teki hetkessä ratkaisun ja aika pian sai tämän eron, joka nyt tuntuu jo kohtalaisen turvalliselta, vaikkakin matkaa maaliin on vielä kilometri, mutta kyllä se nykäys oli sitä luokkaa, että Ville ei siitä näytä toipuvan ennen maalin vastaantuloa, joten mestaruus taisi ratkaista sillä yhdellä kunnon rykäisyllä, sillä Pasi Mattila tämän homman ratkaisi, ja yhtä tiukka taitaa olla sitten taistelu kolmos sijasta tässä kilpailussa. Niin siellähän Juuso Rainio pitää tällä hetkellä kolmatta sijaa, ja näyttää siltä, että hän olisi hiukan ehkä tehnyt lisää eroa Yrjö Pesoseen. Nyt sitä on 20-25 metriä, ja Rainiokin on menossa kohti kolmatta tilaa ja jälleen kerran mitalia. Se olisi hänen 4. mitalinsa maastoissa tällä matkalla. 4. kolmostila uralla. Mutta Pesonen ei kyllä vielä ole luovuttanut. Ei hellitä millään. Maratonarin sitkeydellä hän tulee sieltä. Pesonenhan on voittanut maratonilla aikanaan myöskin Suomen mestaruuden ja on ollut meidän parhaita maratonareitamme jo vuosikausia. Siinä on noin 3 sekuntia eroa Rainiosta Pesoseen. Ja sitten lähestytään jo maalia, ja sieltä tulee tumma hahmo, Turun Urheiluliittoa edustava Pasi Mattila kohti uransa ensimmäistä maastomestaruutta. Kevyen näköisesti juosten, rullaten sieltä hän tulee. Hän on voittanut radalla Suomen mestaruuksia sekä vitosella että kympillä. Nyt on vuorossa sitten maastomestaruus. Tänä vuonna hän oli 5000 metrin Kalevankisojen kilpailussa 2., mutta ottaa nyt sitten tosiaankin Suomen mestaruuden. Ville Hautala joutuu tällä kertaa tyytymään 2. tilaan. Pasi Mattila, 1 nykäisy matkan varrella ja se tuotti tuloksen. Siinä hän saa katsella rauhallisesti taakseen. Lähellä ei ketään näy. Ville Hautala on turvallisesti takana ja näin loppusuora enää edessä. 12 kilometrin Suomen mestari tänään on Pasi Mattila, joka tervehtii siellä yleisöä. Viime vuonna tunnelmat tähän samaan aikaan olivat hieman apeahkot. Jalkaleikkaus edessä, mutta se on nyt takana päin. Näin Pasi Mattila ensimmäistä kertaa maastomestarina maalissa. Näin ykköstila 12 kilometrillä näyttävän komean juoksun jälkeen. Mainio loppukauden virre kestää loppuun asti. Samaa voidaan sanoa kyllä Ville Hautalasta. Ei tässä paljon moitteen sijaa löydy hänenkään suorituksessaan, vaikka eroa tuli yllättävän paljon lopussa, mutta niinhän se usein on silloin, kun mestaruus karkaa, niin tyydytään sitten hieman hiljaisempaan vauhtiin, eli lähes 20 sekuntia eroa tuli. Takana nimittäin ei löytynyt uhkaajia eikä löydy vieläkään, koska oli selvää, että Rainio tai Pesonen eivät missään tapauksessa pääse kärkikaksikon vauhtiin. Ja näyttää siltä, että tässäkin asetelma pysyy sellaisenaan loppuun asti, mitä se on ollut jo parin kilometrin ajan. Eli Juuso Rainio
on sen verran edellä Yrjö Pesosta, että pronssistakaan ei synny mitään ihan kutkuttavan jännittävää kilpailua, mutta kova se oli matkan varrella kamppailu kolmossijasta, ja Juuso Rainio lisää siis näitä maastojuoksumitaliensa määrään nyt 4, myöskin maantiekisoissa on tullut hyviä sijoituksia, ja tyytyväinen mies on suorituksensa, ja miksei olisi, koska pitää vieläkin sellaisen 30 metrin eron pahimpaan uhkaajansa Yrjö Pesoseen, joten pronssi Juuso Rainiolle Muuramen urheilijoista. Ja neljänneksi tässä kisassa juoksee sitten Yrjö Pesonen. Liperin Taimi on hänen seuransa. Viime vuonna pronssia, tänä vuonna 4. sija matkana 12 kilometriä maastojuoksussa. 4 ylivoimasta aivan omassa kastissaan, koska seuraavia ei vielä edes näy tässä maalialueella. Sitten tulee vähitellen alussa kärjessäkin juossut Toni Paunonen, viime vuonna 2. Imatran urheilijat on hänen seuransa. Tällä kertaa juoksun tuloksena hänelle 5. tila tässä kilpailussa. Ja hänen takanaan käydään kovaa kilpailua. Sitten seuraavasta sijasta sieltä tulee numero 5. Hän on Ari Mäkiranta ja Teppo Jalonen numero 10. Seuraavana maali suoralla. Ja sitten tulee numero 4, Kari Pietarinen. Ja hänen takanaan numero 67, joka on Jukka Kero. Ja numero 35 on sitten siellä maalisuoralla, joka on Simo Järvelä. Ja sitten kiri numero 61 maaliin, hän on Jari Heinilä. Ja hänen takanaan 21 Pekka Rantakari. Ja 24 Kimmo Ahonen Heinolan isku. Ja numero 30 Jari Seppälä. Kymmenen kilometriä tätä juoksua mentiin siis yhtä jalkaa, kunnes sitten Pasi Mattila teki ratkaisun. Ja se ratkaisu riitti loppujen lopuksi ylivoimaiseen mestaruuteen. Ville Hautala joutui lopussa taipumaan lähes 20 sekunnin erolla. Mestaruus karkasi häneltä ja Pasi Mattilan kausi päättyy Suomen mestaruuteen 12 kilometrin maastojuoksussa. Ville Hautala kakkosena ja kolmantena kisassa loppujen lopuksi Juuso Rainio. Ja aika selkeitä erojahan tässä juoksussa syntyi, johtuen siitä, että kärjessä pidettiin aika tuimaa vauhtia. Mentiin reilusti alle 3 minuutin kilometrivauhtia matka loppuun asti. Ja tässä kunniataulukko. Kolmas mies oli jo toista minuuttia kärjestä ja 10. mies Simo Järvelä hävisi voittajalle 2:21. Ja täällä on iloinen mies maalissa. Ensimmäinen maastomestaruus. Mihin se tällä kertaa sitten ratkesi? No se ratkesi tuossa viimeisen kierroksen alussa. Et siinä oli semmoinen pieni 1,5 metrin töppärä, missä mä pari kertaa kokeilin jo ottaa 3-4 nopeampaa askelta. Ja nyt sitten kun lähdettiin viimeiselle kierrokselle, niin tuntui, että siinä tuli 2 askelta eroa. Ja siinä on pitkä nousu, niin mä vedin sen hiukan riskirajoilla. Ja sitten sen jälkeen laskettelin ja keräsin voimia, että jos Ville vielä tulee sieltä, niin viimeiseen mäkeen sitten laidataan, mutta Ville jäi sitten siinä semmoisen, aina huudeltiin, että 5 metriä väliin, 10 metriä, 15, 20, sitten huudettiin, että 100 metriä, niin sitten tiesi, että ei tässä enää tarvitse niin sen takia rypistää. Et ole aiemmin oikein viihtynyt maastossa, taitaa nyt kunto olla sen verran kova, että viihdyt missä vaan. Joo, mulla ei ole edes junioreista yhtään mitalia henkilökohtaista ja näistä aikuisten sarjoista on hopeaa ja pronssia sitten, mutta tämä oli ensimmäinen mestaruus ja ilmeisesti kunto on nyt sen verran parempi, että yleensä nuo ylämäet on ollut vaikeita, niin nyt tuntuu, että ne on melkein vahvuus. Voidaanko sanoa, että Pasi Mattila lähenee elämänsä virettä? No mä oon aika lähellä sitä kuntoa, mitä mä olin 95 syksyllä. Että silloin tuntui silleen, että oli melkein niin kuin ralliautot, että aina töppärissäkin nousi ilmaa.